This video is a documentary about a random Finn. To end up in an unexpected corner of this country, we selected a street from Finland at random. And here we are now at Tokerotie, Kurikka, Finland, waiting for the first person to let me document their day. Aika iso nämä viinimarjat. Joo, siinä on sellaista, en muista sen nimiä, en mä nyt muista ole tullut. Mikä tuon marjapuskon nimi on? Mikä sen iso pusko. Hetta. Hetta. Maista vain sinäkin. Kyllä täältä voi vieläkin, vain kypsi. Tässä saa perätä mansikoota ja panna tuohon ja panna vähän sokeria ja sitten saa syödä sitä mukaan kun Kuinka? Mikä? Kuinka? Mitä? Sun pitää sen sanoa, että minkä mä olin se osaa sanoa. Se on ollut kumpikin toisella tarpeeksi ilkeä. Niin, se sen rullaattori ja toinen. Sun puhelin. Rullaattori hieto. Joo, minä. Niin, se on koko puhelin. Paavo varmaan päivää. Oli kuule niin komia nainen, kaksi komiaa naistakin joku laulu. Ja mä voin sanoa, että on komia mies. Niin, onko Martti sanonut, että noista lapsikarjasta on yksi kuollut tuon keskimmäisen tyttären poika? 21-vuotias. Kun autokolaris kuoli. Armeijasta tuli syksykesällä ja sitten maaliskuun 3. päivä kuoli 2007. Että se oli sellainen musta vuosi. Varmasti se on hyvä. Se oli sellainen mukava poika. Armeijasta, kun se tuli armeijasta, mä tulin jo tulla vastaan Mikkelä, kun se näki, että me tuumaan. Nyt mä oon päässyt koti armeijasta ja siinä oli niin hyvä olla päivä ja heti pääsin töihin ja kaikkia. Se päättyy sitten tällä tavalla. No. Voisiko ne sanoa lasten synty? Mun mielestä, mä en tiedä hänen mielipidettään. Minä en tiedä. Se on ollut niin pirun tasaista latua mennyt tämän mun elämäni. Niin, mutta onko se ollut sekä kun naimisiin mentiin vai sitten sen jälkeen nuo tyttöjen syntymä? No kyllä, tietysti se naimisiin meneminenkin. Mutta kun olisi tiennyt, että neljän naisen tossun alle joutuu, niin se on hämpöinen.